Moro taas kaikki! Se olis Arats taas täällä. Ja tänään tulee uutta Glutubia-videota. Ja siis, mä en nyt tätä pelannut hetkeen, koska mä en nyt oikein viittinyt, mä en oo hirveesti jaksanut tätä pelata. Mutta tänään tulis niinkun uusi jakso tätä. Ja nyt aloitetaan! Älkää please kattoko näitä, nyt väetään äkkiä tästä pois. Oh my god, me ollaan takaisin täällä. Okei, eli mennään ensin nyt vaikka tohon mun ensimmäiseen maahan ja käydään katsomassa, millä se täällä on. Wow, kuinka hienoa musiikkia. Wow, tääkin on hyvä. Eikö tääkin nautinnollista? Doinks, doinks. Okei, nyt laitetaan vähän fish tankkei, kun mä oon niin rikas. What? Mikä tätä vai? Okei, eli siis mä en jaksa tätä musiikkiin nyt. Siirrytään toiseen maailmaan. No niin, kiitos. Kiitos, joo. Eli siis tää on tää mun toinen maailma. Ja nyt mä näytän teille vähän millainen tää on. Chilling and free area. Kato, tuossa on vessa. Doinks, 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 doinks. Okei, okay, Arots, freestyle rap, okei, okay, no niin, joo. Joo, Arots. Nyt sä varot. Täällä on valot. Hienot talot. Nyt tulee nopea kohta. Okei, no niin. Mitä okei. Sä teet? Okei. Varot, maot, valot, talot, salot, palot, jalot, halot, kajut, sanot, talot. Oho, nyt menin sanon sekaisin. Oho, tuossa on tietysti kainalot. No niin, tähän loppuun. Mitä? Eli siis, tämä on mun toisen maan farmi. Tässä on vessa. Okei, eli siis mä en jaksa enää tätä, no niin, seuraava maa. Mihinköhän me pitäis mennä? Olisiko vaikka Monkey Parkour? Mikä tää on? Mitä tää? Onpa huono biisi. Ei! Miksi tää lagaa näin paljon? Okei, tää vaikuttaa aika hankalalta. Yes! Yes! Okei, koitetaan tää uute. Okei, no tää oli aika tylsää. Mikä olis joku maa? Oho. Jotain muita parkour-maita täällä. Tää kuulostaa hyvältä. Raid 5 for VLs. Mau Wills! Want free Wills! Yes. Yeah! Yeah! Mitä tää on? Mitä täällä tapahtuu? Kuka tuo mun edessä on? Mitä? Tää saa olla kyse. Okei, nyt mä lähetän tääkin pois. Tää on ihan hirveet. Okei. Mentäisikö sitten? Tästä on hyvä juttu. Noniin. Joo, tää on tämmönen hieno maa, pakko sanoa, niinku täällä on, oho. Okei. Hitsi, tää sama tyyppi on vielä täällä. Ah, se olikin mun fani. Ole hyvä. Mä olin sinne äkki poistanut. Okei. Ei!
etsyyn. Tämä on silkka kopio Monkey Parkourista. Okei, eli tämmönen video tällä kertaa. Ja toivottavasti tykkäsit mun 300 pelivideosta tällä kanavalla. Ja joo, eli ei tässä enää mitään. Nähdään seuraavassa videossa. Moro! Mitä?